Schmidt tulee sieltä, Nashville pelaaja, mitä tekee Antti Raanta? Schmidt menee aivan jähmeäksi. Hän on aivan jähmeä poika, kun Satakunnan mies tuijottaa häntä kasvoihin vähän aikaa siellä, joten tässä ei ainakaan ollut mitään valmista vielä. Sitten tulee Tseljabinskin mies ja näyttää, että tänään traktorissa toivottavasti on kaikki sylitenyt paikoillaan, mielellään turbokin päällä. Turnauksen pistepörssin kärkimies. Ja sieltä lähtee Konna Kontiola, leukuu levollisesti liikkeelle. Jordi Kaukasta harhautukset ja Gibsonin loistava peitto. Osuuko sitten vai eikö osu? Maalin kulmalla se on eri asia. Joka tapauksessa yhdysvaltalaismaalivahti oli siellä jälleen pelissä mukana. Tästä se näkee paremmin ja venyttää kyllä aivan haamutorjuntaan kerta kaikkiaan. Joten tilanne jatkuu. DJ Oshie seuraavana sieltä. Ja se Louisin mies ottaa rauhallisesti, leppoisasti ja Antti Raanta ottaa vähintään yhtä leppoisasti. Eikä mene vipuun, vaan seuraa todella tarkasti nämä videot ja kiemurat. Katsokaa Raannan venytystä noin. Ja sitten Janne Pesonen. Nyt on sitten Kaasanin mies. Nyt olisi sankaripintaa tarjolla. Tässä turnauksessa 2 maalia tehtynä. Tällä tästä äkki. Vastaan John Gibson! Pesonen lyö yläpeltiin! Hirmuiset pommit lyö yläpeltiin! Janne Pesonen! Oi! Vielä ei ole ratkennut, mutta tuli plussaa! Pesonen lyö sinne. Ja sitten on nuori Alex Galchenyuk, hän on nyt kovassa paikassa. Alex Galchenyuk tulee toisen kolmen kiekkoilija ja lyö tasoihin. Ja sitten on Lauri Korpikoski, vielä näette Galchenyukin hienon maalin ja nyt on Lauri Korpikoski. Nyt on sitten Phoenix mies. Nyt laita koko Suomi sekaisin. Jätä hirmuinen vauhti, kun Korpikoski tulee. John Gibson on vastassa ja Korpikoski! Ja vetää ohi maalin. Huhhuh. Vielä kerran. Vetosuunta vaihtuu niin sanotusti. Mikael Granlund. Nyt on nuori Mikke sitten vuorostaan, mikä on ratkaisu. Ai, kun oli lähellä. Yritti Forsbergia, mutta ei onnistunut. Ja nyt sitten ensimmäisen kierroksen jälkeen saa käyttää samoja pelaajia. Ja sieltä tulee sitten Alex Galchenyuk, yhdysvaltalaispelaaja. Kädet ovat kyynärpäitä myöten ristissä kaikilla. Alex Galchenyuk, tässäkö tulee ratkaisu? Galchenyuk! Ja lyö Yhdysvallat Bronxille. 2 maalia Alex Galchenyuk. 19-vuotias Montrealin Alex Galchenyuk lyö Yhdysvallat Bronxille. Leijonien dramaattinen kova kamppailu ei tuottanut tulosta, vaan se ratkeaa tähän maaliin. Alex Galchenyukin tekemään maaliin. Valtaisa, riemukas, hieno nousu suonelta tasoihin, mutta ei se riitä.